Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Scandinavia Hunks-podcastiin. Tänään mulla on vieraana Tero Riipinen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos kutsusta. Mites on äijällä vuosi 2020 lähtenyt käyntiin? Kiitos, ihan oikeastaan hyvin ja töitä, perhe-elämää. Siinähän tämä nykyään meikäläisen elämä menee. Töitä ja duunia, onko kuitenkin jotain harrastuksia siinä? On, kyllä mä käyn vielä treenaamassa ja nyt tietysti kun tämä juhlavuosi, niin voi olla, että treenaa vähän kovempaakin. No niin, siellä tehdään jotain salaista preppiä. Salaista, ehkä. Kaikki on salaista. Loistavaa. Mennään saman tien hei ajassa vähän taaksepäin, eli miten sä aikanaan päädyit Hunks-ryhmään ja milloin tämä tapahtui ja miten tämä tapahtui ennen kaikkea? Itse asiassa me mennään vuoteen 2007. Matiaksen kanssa mentiin itse asiassa, tai liityttiin samaan aikaan ryhmään ja oikeastaan se oli mulla aika vahva kamppailu-urheilutausta, että mä oon paininut sitten pikkupojasta lähtien, sitten aloin harrastaa nyrkkeilyä ja otin pari matsiikin siinä ja sitten vapaa-ottelu aloin treenaamaan ja se on aika hauska yhteensattuma sinänsä, että mulla meni selkä hajalle ja en tosiaan pystynyt sitten oikein vapaa-ottelua enää treenaa ja vähän hain, että mitä mä nyt tässä alkaisin seuraavaksi tekemään ja kundeista Jukin, Eskon ja Janin tunsin aikaisemmin jo meikäläisen Hanks-uraa, niin se lähti vähän sellaisiin vitsillä jossain illan vietossa Juki ja näiden kanssa Jani ja juteltiin siitä, että äijä lähtisi mukaan ja silloin Seiska ja Hanks teki yhteistyössä jotain semmoista, niin kuin lehdessä, Seiska-lehdessä oli, siitä mä aloin sitten itse sitä miettiikin ja sitten Jukille ja Janille ja näille juttelin, niin sitten yhtäkkiä pojat kertoikin, että castingi on silloin ja siitä se sitten lähti. Oliko sulla aiempaa esiintymistaustaa sitten ennen tätä? No oikeastaan ei ollut niinku tämän tyylistä, mutta siis niinku urheilu kumminkin, niinku kamppailu-urheilu pienen ikäni, niin siitä se sitten oli hyvä vaihtaa nyrkkeiluhanskat sitten Hanks-asuihin. Niin, kyllä se aikamoinen muutos on varmasti siinä kohtaa, vähän eri meininki. Joo, itse asiassa on joo. Se oli hyvä, kun mun isäpuoli sanoikin, kun se kuuli eka kerran, niin se sanoi, että olisit pysynyt siellä nyrkkeilykehässä vaan, tai se, hän ei sitten vanhempi kaveri oikein tiennyt, mikä tämä Hanks juttu on. Joo, mielenkiintoista. Miten sitten tänä päivänä, niin ootko vielä paljon tekemisissä ryhmän jäsenten kanssa tai tämän yhteisön kanssa? Joo, itse asiassa on aika paljon. Mulla on niinku, esimerkiksi Jukki on mun pojan kummisetä ja ihan siis parhaimpia ystäviä tämän ryhmän myötä on tullut myöskin. Joo, kauan sä kaiken kaikkiaan teit Hanks-keikkaa, monta vuotta? No mä olin silloin 2007, kun aloitin. Niin 2010 mä tein vuoden pelkkää Hanksia, että en tehnyt mitään muuta. Sitten 2009 joulukuussa mä perustin yökerhon Lohjalle parin kaverin kanssa ja sitten se alkoi viemään niin paljon aikaa se yökerho pyörittäminen ja sitten kaverit katsoi vinoa, kun mä lähdin joka viikonloppu sitten jätkien kanssa pilettämään. Ne sanoi aina, kun mä lähdin hankkeen. Sä sanoit, että työmatkalle. Niin, työmatkalle. Niin sitten oli pakko heivaa se, niin kuin, se sitten, tämä Hanks touhu vähemmällä. Sitten se sitten vaan jäi. Mä pyörittelin ravintolaa Lohjalla ja minkälaisia muistoja sulla herää noista niin kuin nimenomaan Hanks-vuosista? Minkälainen se meininki oli tien päällä ja keikkoilla ja ylipäätään? No itse asiassa se 2007, 2008, 2009, niin mä tulin silti niin kuin hyvä aikaa, että se haippi oli jo. Että mun ei tarvinnut niin kuin muuta kuin saada se show kasaan ja sitten pojat oli aikaisemmin tehnyt se hype jo valmiiksi, että pääsi niin kuin tosi isolle Sloveniaat ja mitä kaikkea mennyt oli, niin pääsi saman tien, että en mä nähnyt sitä, mitä nämä Maunot ja nämä on rakentanut aikaisemmin, että se oli niin kuin, mentiin kahdella ryhmällä, keikkailtiin silloin joku, me mentiin, että oli kyllä niin kuin tavallaan pääsi suuriin saappaisiin heti. Niin, kun miettii hommaa vaikka tälleen niin kuin ulkopuolisen näkökulmasta, niin varmaan sun elämä on aika paljon muuttunut
siinä, että yhtäkkiä sä oot tekemässä tämmöistä hommaa keikkailemassa. Kerroit just, että ei ollut esimerkiksi aiempaa esiintymistaustaa, niin kaikki oli varmaan sulle aika uutta. Niin oliko se näin just? Joo, ja sitten se niin kuin, kun kamppailu-urheilijana olin, niin kuin treenasin, niin koko ajan niin kuin oli minä oli se. Totta kai, kun sä treenaat, se on vähän niin kuin urheilijalla muutenkin, kun sä teet yksinään jotain, niin se oma minä on siinä. Mutta nyt kun yhtäkkiä pääsin tämmöiseen ryhmään, niin sitten olikin, niin kuin, että nyt pitää ottaa kaikki muutkin huomioon. Että se niin kuin kasvatti tosi paljon niin itse ihmisenä ja muutenkin, että ei tämä olekaan niin kuin oman navan ympärillä pyörittää elämää. Pitää katsoa vähän niin kuin vierustoverinkin perään niin sanotusti. Minkälaisia muutoksia sinulla tulee mieleen, että muutuitko sä ihmisenä? Muutuin, sinusta tuli NS-hangstero. Kyllä, kyllä. Ja sanotaan näin, että kaverit vierellä muutti. Niin kuin, että aika monta keittiöiltaa istuttiin ja mietittiin pojat paasas, että miten tätä pitää, niin kuin, miten sun pitää toimia ja mitä sä yleensäkin saat. Tietysti mun ajatusmaailma oli vähän erilainen kuin tietysti tuntuvat vapauttelu kautta nyrkkeilykehästä, niin se on aika erilainen maailma. No ihan varmasti. Mites sitten, kun sä reenasit vaikka näitä tanssiliikkeitä, niin tuntuuko se alkuun haastavalta, että kun oli tullut sieltä kamppailumaailmasta, missä tavallaan liikkeet tehdään vähän eri tavalla, mä voisin käyttää tämmöistä termiä, että paljon smoothimmin, niin oliko senkaan haasteita? Siis kyllä rytmitaju ja tommonen niin kuin mulla oli, mutta totta kai se nyt on ihan eri mutta kyllä me hiottiin silloin tosi paljon niitä, että esimerkiksi Moilasen Pete itse asiassa, joka oli mun lapsuuden kavereita, niin se ei päästänyt kyllä helpolla, kun me tätä niin kuin ensimmäistä showta treenattiin, että kyllä niitä hiottiin paljon. Miltä sitten toi esiintyminen tuntui, että oliko se tosi pelottavaa alkuun vai tuntuiko se ihan luontaiselta alusta asti? No itse asiassa kyllähän en itsekin tiedät, että ei se voi tuntua luontevalta, eikä kun esimerkiksi 1000 naista huutaa siinä. Joo. Kyllähän siinä vähän on perhosia vatsassa, mutta en mä tiedä, kyllä se, sit kun sä oot varma, olit varma treenannut sen, se on hyvin ja olit varma itsestäsi, niin kyllähän se sitten siitä lähti niin sanotusti. Mulla itse asiassa tulee tämmöinen hauska muisto mieleen, että mä oon aikanaan teininä, kun on katsonut telkkarista, tuli tämä Hanks-dokumentti. Joo. Mä muistan sut sieltä, kun sua kuvattiin, että siellä sai hotellihuoneessa. Niin mä katsoin, että vitsi, toi jätkä elää. Sitten se silloin homma hallussa. ainakin näytti niin ulospäin just siltä, että äijällä oli kyllä homma hallussa. Joo, ei siis niin kuin, ja ulospäin se pitääkin näyttää. Kyllä, se varmuus on tärkeä. Että oli, se on. Niin, oli varmaan aikamoinen myllerys, mutta se oli ihan hauska aika, just se Thunderit oli silloin, niin se oli kyllä mukavia rokkiksiin, mitä Hanksien kautta pääsi tekemään sitä. Tässä podcastissa on yksi semmoinen tietty vakiokysymys, minkä mä kysyn lähestulkoon aina, ja kysyn sen nyttekin, niin ero yksi ikimuistoinen keikkamuisto. Se voi olla hirveä tai joku tosi mahtava, tai muuten vaan jotenkin omituinen, mutta semmoinen, mikä on hauska kertoa tai mielenkiintoinen kertoa tässä podcastissa. Mitäköhän? Niitä on siis tosi paljon hyviä muistoja ja huonoja totta kai, mutta semmoista, mitä ei varmaan kundit aikaisemmin ole kertonut. Missäs mä otin? Suonen. Suonen joi mansikka jotkut festarit tai karnevaalit tai jotain. Siellä oli mä oon entinen mansikkamyyjä itse asiassa. Suonen joi tulee parhaimmat mansikat. Joo, no sit se oli Suonen joi. Silloin siellä oli Kari Tapio ja me oltiin varmaan sitten vähän niin kuin Kari Tapio lämpäreinä tai jotain. Joo. Siellä oli tuhansia ihmisiä ja naisia. Siellä oli niin kuin, me ihmeteltiin, että tuommoinen pieni paikkakunta ja isot lavat ja oli vimpa päälle järjestetty kaikki, niin keikan jälkeen niin siellä olisi niin hirveä se, ensinnäkin sinne lavalle lensi kaikki, ei siis ei kivi eikä mitään pulloja, että se lensi kaikkea muuta naisten pikkareita ja tämmöisiä. Ja sitten se oli hyvä vielä niin kuin keikan jälkeen, kunnit varmasti muistaa, kun emme meinattu päästä pois, siellä on niin hirveä se hässäkkä, kato, että me piti mennä autoon piiloon ja sitten se auto heilui, olisiko ollut Esko, joka ajoi, me ihmeteltiin, että miten täältä pääsee pois ja se oli aika hurjaa. Ja Amerikan meininki ja Kari Tappi oli siellä takahuoneessa katsoi sitä touhua, että hänenkö pitäisi mennä tuonne seuraavaksi lauteelle vetää junaa kulkee taas. Mutta esimerkiksi semmoinen. On niin paljon, mutta ehkä nyt. Mulla ainakin muodostui tosta hyvin semmoinen leffamainen kuva päähän. Joo.
Toivottavasti muuta leffa tehdään jonain päivänä. Toivottavasti. Mitä sitten tämä elämä Hankseen jälkeen, niin onko elämä nyt sitten muuttunut sen jälkeen, kun on vaihtunut hommat, muihin juttuihin ja perhettä tullut ja näin? On, totta kai se on muuttunut. Ja mulla ensinnäkin mä oon mennyt naimisiin ja sitten mulla on 5-vuotias poika, niin kyllähän sekin rauhoittaa sitten jo niin sanotusti, että se pojan kanssa pitää sitten tai saantelmiä ja harrastaa kaikenlaista. Että kyllähän se maailma muuttuu ja elämä muuttuu, mitä vanhemmaksi niitä tietysti sitten niin kuin elää. Mitäs duunia tällä hetkellä teet sitten? No mulla on semmoinen teippausalan yritys. Mä oon 1,5 vuotta suurin piirtein vetänyt sitä ja meitä on pari jätkää, tehdään teippausalan töitä. Okei. Joo. Elikkä viihdealalla ei olla tällä ei, hetkellä? Ei olla, niin ei olla. Kyllä mä sain ihan tarpeeksi noista ravintolaa. Mä 5 vuotta pyöritin ravintolaa ja mulla oli toinenkin ravintola, ruokaravintola siinä. Siellä olisi aikansa kutakin, niin nyt tehdään tämmöistä asennushommaa. Niin oikeita töitä. Juuri näin. Kädenjälki. Tänä vuonna Hanksit juhlii 20-vuotisjuhlaa, niin minkälaisia fiiliksiä se sussa herättää? No, itse asiassa se on kyllä aika, miten sen sanoisi pukeissa kuviksi. Kyllä toi niin kuin Mauno ja Samuli, kyllä ne on kyllä semmosia velikultia. Mä en yhtään ihmettele, että 20 vuoden päästä on 40-vuotis juhlat. Tai muutenkin tästä ryhmästä, tässä on niin kuin oikeasti niin hyvää sanottavaa sen suhteen, että, ja kiitokset Maunolle ja Samulle siitä, että kyllä ne niin kuin on aika hyviä ihmistuntijoita, miten niin kuin saa tämmöisiä jätkiä, niin kuin sääkin, niin, kuin, niin saa tämä ryhmä ja saa pidettyä tämä ryhmä kasassa ja niin kuin hyviä tyyppejä. Että kyllä mä uskon, että 20 vuoden päästä voi olla 40-vuotis. Kyllä, ja iso kiitos ennen kaikkea meidän faneille. Nimenomaan. Ihmiset on edelleen niin kuin kiinnostuneita ja tulee kerta toisensa jälkeen meitä katsomaan. Ja kyllä. Tulee niin kuin uusiakin faneja. Et monestihan ihmiset saattaa ajatella ennakkoon, että meidän keikoilla käy vaan keski-ikäisiä naisia, ne jotka on ollut silloin teinejä, kun tämä on alkanut. Mutta kyllä sieltä on, niin kuin tulee koko ajan ihan sitä uuttakin fanikuntaa. Näin on, ja mä muistan itse asiassa itsekin ennen Hanks-aikaa jo. Niin me oltiin kaverin kanssa tuossa Stadin jossain pubissa istuttiin ja ihmeteltiin, kun naisiin meni koko ajan alakertaan. Mä olin, että mitä tuolla? Me mentiin kattoon, niin siellä oli Hanksia show. Ai ja sitten mä olin, että ei jumala kautta, että kyllä mekin mennään tuonne. Me katsoin, täällä on hyvä meininki, tästä on siis aikoja, vuosia aikaa, mutta naureskeltiin vaan, että kyllähän se miehille, kyllä se mullekin maistui, kun tietysti kun siellä oli ravintola täynnä naisia, niin mikä silloin. Yksi tämmöinen spesiaali kysymys olisi vielä tässä, että mites uskallatko kertoa, että tullaanko sinua näkee vielä lavalla? Mä oon kuullut pientä huhua. Itse asiassa Mauno soitti tästä Brokkiksesta silloin joskus mulle ja kysyi, mitä mä oon mieltä siitä. Ja kyllä mä sen verran voin sanoa, että kyllä tässä nyt on alettu reenaamaan. Ja itse asiassa muuten vuosi sitten niin mä olin lavalla. Me oltiin meidän häissä, niin se oli Niksu ja Matias ja Jukki. Me vedettiin itse asiassa 2 Hanks-biisiä silloin. Et mä oon tavallaan niin kuin alkanut tätä reenaa jo näitä koreja. Tämä on hyvältä. Katsotaan. Kyllä se olisi mahtavaa, jos pääsis, näin tapahtuu. Toivotaan niin. Täytyyhän siihen kumminkin, kyllä siihen Hanks-muottiin pitää mahtua ennen kuin meikäläinen kyllä sinne tulee. Äijällä tukkakin vielä päässä niin, ja pilkettä silmäkulmassa, niin mun mielestä kaikki edellytykset löytyy. Ja katsotaan. Joo, mites olisiko jotain terveisiä tai tämmöistä, mitä haluaisit esimerkiksi Hanks-faneille nyt sanoa vielä, että no ei oikeastaan muuta kuin, että kaikki järjestyy. Hommat hoituu. Niin, hommat hoituu ja kaikki järjestyy. Ja tulkaa katsoa, tiedän, että on kova prokkis tulossa. Kyllä, ja kaikki Teron fanit, niin tulkaa ainakin varmuuden vuoksi, koska kyllä. Se voi olla, että se on siellä. Hei, oikein paljon kiitoksia. Kiitos. Kiva, kun tulit. Kiitos. Seuraavaa kertaa. Moi.